Katos. Hei kulta. Terve! Tanja, oot sä täällä? Te ette lähde mihinkään. Ismo Laitela tappaa. Just sopivaa aikaa. Se petti mua! Sanonko mä sulle, mitä mä kohta sanon vahingossa? Pullaa. Mörköjä. Seksi Seppo. Hemmetin Roope Ankka. Settä homoja. Sillalta alas. Iltaa. Ismo Laitela. Itse asiassa sä oot kyllä aika hupsu. Jep. Kulta, saiskos pusuun? Kun sulla on noin isot kassit. Kyllä on! Luumukiisseliä, makkarasoppa. Makuuhuoneeseen. Missä? Siellä. Se oli myymälävaras.